Remo täällä ja tämä on World Cupin maisemiin sijoittuva teambuildi siitä syksyisestä versiosta siis, joka on tulossa. Ja yhden niistä kahdesta ikään kuin tähdistöjoukkueesta, joka siinä turnauksessa pelaa, niin mä tein siitä videon aikaisemmin, eli Pohjois-Amerikan nuorista tähdistä. Ja nyt on sen toisen vastaavan vuoro, eli Euroopan kokoelmajoukkueen. Jotenka mä tiedän, että ketä siihen alustavaan rosteriin on valittu, ja tässä seuraavassa joukkueessa ei ole kahta niistä pelaajista, koska ne on alustavasti NHL 16 HUT kokonaisuuksilta liian huono, eli Jannik Hansen ja Dennis Seidenberg, jotka on siis 82-osia. Jotenka tähän joukkueeseen siis oli valittu kaikista muista Euroopan maista, paitsi Venäjästä, Suomesta ja Ruotsista ja Tsekistä porukkaa sitten. Jotenka katsotaan, että ketkä tähän tiimiin selvis, ja sen jälkeen katsotaan, että mitä se pärjää ykkösdivarissa. Kun mä vähän uusin paitoja, koska mun mielestä jotenkin näyttää ihan Vancouverin paidolta, niin mitä siinä on niissä paidoissa, mitä tää tiimi tulee käyttää niissä kisoissa. Koinsimäärästä, että tää tiimi tuli maksaa semmoista about noin 150 tonnia, mutta tää nyt oli kuvattu milloin liian, että en hintatasoista tiedä tänä päivänä mitään, mutta täältä löytyy semmoiset äijät kuin Mikkel Böttger oli käytössä aikaisemmin, niin siitä vähän pelipaikkavaihdosta ja joukkuevaihdosta, normi siis vasenlaita Arizona. Sitten Anze Kopitar, Marion Hossa, Mats Zuccarello, Leon Draisaitl, Marian Gaborik, Thomas Tatar, Franz Nielsen, Nino Niederreiter, Thomas Vanek, Mihal Grabowski, Mihal Grabner, Pakistus Roman Jousi, Zdeno Shara, Andrei Sekera, Mark Streit, Lukas Biisa, Yannick Weber, maalissa Fredrik Andersen ja kakkoseksi Jaroslav Halak. Joten tässä oli koko tiimi ja täältä oli tietysti muutama untradable pelaaja, niin kuin Andersen, joka oli 187, mikä tuli paketista, kokoelmapaketista. Ja nyt mä saan käyttää sitä ekassa pelissä, jihuu! Kato, oli siitäkin hyötyä, no ei nyt oikeesti. Mutta kuten tästä tasossa näkyy, niin tää on aika kapea tää kärki. Vaan pari hyökkääjää yli 85, ne on Kopitar ja sitten pari slovakki oikeata laituri Gaborik ja Hossa. Gaborikki ei vielä edes nimetty siihen tiimiin, koska se nyt on sitten siis, no, vähän loukkaantumisherkkä varmaankin. Ja eikä Nino Niederreiter, mikä oli suurin yllätys, että Niederreiter ei valittu siihen alustavaan rosteriin, joka siis näytti seuraavanlaiselta. Elikkä mä luulen, että osa niistä pelaajista, joka tässä joukkueessa on laitettu ihan sen takia, niitä ei valittukaan siihen, niin tullaan myös valitsemaan siihen lopulliseen joukkueeseen. Ja kaiken kaikkiaan, niin kun tuota tiimiä kattelee, niin tossahan noi kansalaisuudet oli merkitty silleen, että noissa alustavassa 14 pelaajasta silleen, että tanskalaisia oli 4, slovakialaisia 5, saksalaisia ja sveitsiläisiä 2 ja sitten slovenialaisia, norjalaisia ja itävaltalaisia 1. Mutta tässä tiimissä on eniten slovakialaisia 6 kappaletta, 5 sveitsiläistä, 3 tanskalaista, 2 itävaltalaista ja sitten saksalaisia, slovenialaisia, norjalaisia ja valko-venäläisiä 1, mitä ei tuossa ollut ollenkaan kansalaisuuksista tuossa edellisessä. Eli tässä tiimissä on siis kansalaisuuksia yhteensä 8 eri maasta, kun siinä alustavassa rosterissa oli vaan 7. Eli tämä on vähän monimuotoisempi vielä siihen päälle. No on siinä kyllä aika paljon maita loppujen lopuksi, vaikka miettii silleen, että no niin, onhan näiden maiden sisällä aika kovia eroja loppujen lopuksi, että Kopitar on niin kuin yksi ainoa hyvä pelaaja Sloveniasta tyyliin. Ja sitten Slovakialla on loppujen lopuksi aika paljonkin niitä, mutta sitten niin kuitenkin mikään niistä ei ole enää oikein millään supertähtitasolla, kuten katsoo täällä. Kuten taas sitten Sveitsiltä on nousemassa Roman Josio ihan sinne maailman eliittitasolle niin sanotusti. Toki Andersen on Tanskalla hyvä maalivahti, mutta missä ne Tanskan pakit on? Siis haloo, niitä on 0. Jotenka näyttää vielä näitä erikoiskentäleistä, jotka on kasattu siis, kun mä oon läntänyt tämän tiimin, sen mun normitiimin päälle, niin täällähän on niin kuin automaattisesti jo ketjut niin hyvin kunnossa, että ei mun tarvi välittää niistä, vaikka tietysti aloittaa ei voisi tänne 3 miehen alivoimaa varsinkin korjata jonkun Kopitarin kyllä mun mielestä, mutta ei nyt muuten kyllä tuu mitään semmoista. Nyt Raisaittelin aloitukset nyt tiedetään taas vaihteeksi, huhhuh, sentään siihen joku Nielsenistä, mutta kaiken kaikkiaan niin mennään sinne peleille taas. Palkka 81 milliä, joukkueen kemi 84 olisi varmaan vähän parempi, jos olisi Böttgerillä oikea pelipaikka. Mutta muuten näyttää aika legitiltä. Ja tästä näin. Kansirekordi näyttää semmoiselta, että voi lähteä hyvin painettomasti tähän peliin. Koska nyt ei tästä ainakaan tule putoamista vielä. Ja voi vielä ottaa siihen yhden semmoisen varapelin vielä, vaikka häviäisikin, niin sitten yhä kausi jatkuu siellä niin, että mitäs näissä teambuildeissa ollessakaan.
Kato, saman tien löytyy vastustajakin vielä. Vahtimestari. Ok. 929090. Ihan legittiä kaiken kaikkiaan. Ja sillä on myöskin sitten Marion Gaborik omassa tiimissään. Se on sillä kapteenina. Mullahan ei täällä kapteenista olekaan. Couture. Marlow. Ok. Vitsi, mitkä retropaidat nää on kyllä huhhuh sentään. Siis eikö niinku edes niinku pelaajien nimiä tässä. Vitsi, tää Zara on kyllä taas vähän viistelemässä täällä. Ja taas pelaan sille. Okei, se kyllä liiku yhtään mihinkään, mutta kattokaa nyt tätä. Vitsi, mikä biisti. Pitää vaan hallussa. Niin, mulla on nyt siellä Andersen. Se on kyllä ihan hyvän kokoinen maalivahti. Ei siinä mitään. Okei, kalassa vielä siihen päälle. Jihu, hyve. Erä puolivälissä ei ole kyllä oikein kummallakaan ollut yhtään hyvää paikkaa vielä. Kontrolloimatonta peliä. Mutta entäs jos nytte? Oi, pompuilla. Raisaittelu maali edes. Ei sitä energiaa sieltä vaihdosta kyllä tuu mistään lisää, että... Jaahas. Nyt kyllä kerta kaikkiaan. Mä en kyllä tiedä, että onks tuo niinku vanhanaikainen voi ribaan taktiikka, kun... Huhhuh. Oi, ja tasoitus! Cheese Van Timerilla. Kuka sen teki? No ei tää näytä mitään nimiä. Kun ei näillä oo mitään nimiä näissä paidoissa. Hauskaa. Oi, ja sitomalla joku viileri koittaa tulla oikein läpi sieltä. Joo, ja pääseekin vielä ja liruttaa! Pää! No nyt siellä näkyy sit se nimi siellä. Mikäkin puki tuo. Ei pääse, siinä on joku Roman jousi. Jätkä johtaa ihme liruilla taas vaihteeksi. On tasasta muuten, mutta kuitenkin. Se mun maali nyt sentään oli tarpeeksi cheesy ollakseen NHL 16 certified. No, se on maali, sen näki oikein. Mutta kyllä nyt en, on kyllä lumisaetta taas tää. Onks tää oikeesti multa tai jotain? Oi, kattokaa, Zuccarello taklas jonkun Tyler Myersi. Ja tekee sitten kavennusmaalin syöttäessään jollekin jätkälle käytännössä. Hyvä, että saa tommosetkin palat nauhalle, kun jotain ihan käsittämätöntä tapahtuu. Ei on tossa ollut mitään logiikan häivääkään. Oi, pääs läpi. Ja tasoitus sieltä, nyt on kyllä momentumilla näppinsä tässä hommassa kyllä. Miten tuo näyttikin vaaralliselta? Ei mene siitä. Sitten olisi ollut hauska, jos olisi sen maalivahti. Olisi tullut varmaan lisää jäähyisiä. Peli vasta puolessa välissä. Vauhdikasta on ollut. Hyvin tää Euroopan kokoelma joukkue pärjää täällä. Kai toi varmaan menee, kun se sitä niin innokkaasti yrittää. On mä nähnyt jonkun muunkin vetävä. Mutta. Miksei se tästä sido? Tiiä, se on ehkä vähän tyhjä. Oi, Zara. Myers. Oi, vitsi sentää. Tyhmää peliä. Mä ryntäsin jollain Zaralla päälle sieltä. Vaikka mikä jätkä olisi käsittelyssä, niin ei sillä pidä alkaa säntäillä. Näin se kääntyi sitten taas vaihteeksi kolmanteen erään mennessä. Näin näistä viemistä. Taas kyllä aika fyysistä peliä. Mitä varten se taklausnappulais on siellä, jos sitä ei käyt? Myö. Oi oi, mikä kuvio oli kyllä, mutta ei mihinkään. Joku Zara. Tiaa. Aha. Nonni. Repestaat meni karvaa päälle, mutta ei se vaan kiekko lähtenyt silti. Niin, ei se lähde, jos yrittää karvaa. Koska NHL 16. Siis taklaamalla. Aha, joo, pahoin pelkää, että tästä tulee taas yksi maalikohta. No. Kyllä nopeasti meni tää kolmas erä, että... Ei tässä oikein jäänyt enää. Tää meni vähän ohi tää loppu tästä. Mutta... Kaipa sitten tämmöistä tulevaisuutta odotettavissa... Sitten Euroopan kokoelmajoukkueelle. Oi, ja sieltä kavennus vielä. Nollakulma säkämaalilla, niinkö? Jätkällä on itseluottamusta, kun 2 minuuttia jäljellä. Sit
tietää, että tätä ei kyllä kusta helpolla. Aha, lisää jäähyä. 1-4-4, ei tässä voi mitään muuta tehdä, kun ottaa aikalisen. Täysin hyökättävä ihan samasta köyhän vielä. No näin siinä kävi. Pakko ottaa niitä riskejä joskus, mutta joskus se nyt vaan ei sit onnistu, vaan se sitten niinku kultimoituu tämmösenä. Oho, saanko mä vielä rankkari tähän loppuun? Kato kosmetiikkaa. Katsotaan, että se tietää mut kenties. Oi, ja sieltä. Rääkillä. Kerta kaikkiaan. Joo, ihan kivat lukemat taas jotain 5-7 taulusta täällä. 5-7. Kyllä aika brutaal taas. Tyhmiä virheitä, niin tää kostautui taas vaihteeksi. En ollut hereillä. Siellä taas siis liikaa taklauksia. Siis olisin varmaan voittanut, jos mulla olisi ollut noin paljon taklauksia kuin vastustajalle, kun ei niitä vaan pidä lähteä hakemaan. Se on kyllä näin tänä vuonna. Ihan turhaa siis. Niitä lähtee hakemaan, niin se on kyllä varma tappiopöytä. Näkemiin tältä erää. Ja seuraava Steam-billis sitten just.